Näin tilaat rännien tyhjennyksen suoraan nettikaupastamme. Ensiksi avaa internet-selaimesi. Siirry nettisivuillemme www.rannitkuntoon.fi. Nettisivullamme klikkaa sinistä Tilaa rännien puhdistus tästä -painiketta. Painike vie teidät suoraan tilauslomakkeeseen. Lomakkeessa tarvitsemme tiedon 3 asiasta. Kuinka monta kerrosta rakennuksessanne on? Tarvitseeko lisärakennusta, kuten autotallin tai varaston rännejä tyhjentää? Viimeisenä kysymyksenä tiedostelemme, että voimmeko jättää rännistä kerääntyneen aineksen tontilla sijaitsevaan kompostoriin, vai haluatteko, että kuljetamme roskan pois kohteesta? Kun olet täydentänyt nämä tiedot, klikkaa mustaa painiketta, jossa lukee Tilaa rännien puhdistus. Tämä linkki vie teidät suoraan ostoskoriin. Ostoskorissa voitte vielä tarkistaa valintanne, lisätä mahdollisen alennuskoodin tai tilata oheispalveluita, kuten rännien ulkopesua. Kun olet tarkistanut tiedot, voitte painaa sinistä maksamaan -nappia. Tilauksen voi maksaa helposti käyttämällä Apple Payta, pankkikorttia, luottokorttia tai pankkisiirtoa. Kysymme tässä kohtaa vielä perustietoja teistä, jotta tiedämme, kenen rännit tulee tyhjentää ja miten saamme teihin yhteyden. Täytettyänne tiedot voitte painaa ostoskorin alaosasta löytyvää Lähetä tilaus-painiketta. Suoritettuanne ostoksen pyrimme olemaan teihin yhteydessä vuorokauden sisällä, jotta voimme sopia ajankohdan, jolloin tulemme tekemään tilatun palvelun. Onnittelut! Olette juuri onnistuneesti tilanneet rännien huoltopalvelun. Muista myös, että nettikaupan käyttäminen ei ole pakollista, sillä meidät saa kiinni myös puhelimitse tai sähköpostilla.